tuossa. No niin, tervetuloa. Tänään katsotaan tosiaan näitä Googlen tiettyjä palveluja. Aloitetaan ensin tuosta digilomakkeista ja miten niitä käytetään. Se on hyvinkin selkeä ja yksinkertainen toiminto ja katsotaan sitä nyt ensimmäisenä. Ja tästä tarkkailen samalla, että teille näkyy se, mitä yritän näyttää. Eli mennään suoraan asiaan. Näette tässä tällaisen Googlen Driven, eli mä olen kirjautunut ihan Gmail-tunnuksella tänne Gmailiin ja sitten olen sieltä ottanut sen Driven täältä oikeasta yläkulmasta, siis tuolta 9 pisteen sovellusvalikosta. Sieltä on valinnut Driven, noin tuon, ja sieltä on sitten tehnyt tällaisen harjoituskansion, testikansion nimeltä koulutus, ja se sijaitsee siellä omalla Drivella, ja sitten sinne on tehnyt tällaisen testikansion nimeltä testikansi. Ja kansion tekeminenhän tapahtuu sillä Drivessa niin tietysti, että otetaan uusi kansio, annetaan kansiolla joku nimi ja sitten valitaan, että luo. Näin tehdään kansio. Kansio poistetaan niin kuin mikä tahansa elementti siirtämällä se vaikkapa hiirellä roskikseen tuosta noin. No, testikansion on tehnyt ja menen nyt sinne ihan sen takia, että se on tyhjä ja siellä voi sitten jotakin asioita näyttää. Ja kaikkiin Gmail-tunnuksiin, Googlen tunnuksiin, Workspace-tunnuksiin, niin kuuluu nämä palvelut, jotka voi käynnistää vaikkapa sieltä Drivesta. Ja niin kuin aiemmin on moni muukin kuin minä todennut, että joo, on hyvä käyttää näitä Googlen toimintoja, työvälineitä, työvälineohjelmia sillä lailla, että ensin tekee, jos tarpeen on, niin tekee tällaisen jonkun kansion, jonne niitä dokumentteja joko hiirellä siirtää omalta tietokoneelta ja käsittelee niitä tuolla kansiossa, tai tekee sinne tästä näitä uusia tiedostoja. Eli kertauksena hyvin tiedätte, Google Docs, se on tekstinkäsittelyohjelma, joka on ikään kuin monet sanoo Wordi, että tällä voi käsitellä Word-tiedostoja tai Googlen omia tiedostoja ja sillä voi tehdä uusia Google-dokumentteja, sillä voi tehdä uusia Word-dokumentteja, jos haluaa Wordia tehdä, sillä voi tehdä myöskin PDF-dokumentteja, tällaisia, joita ei sitten saa muokattua sen jälkeen, kun on PDF-ksi muutettu ja niin edelleen. Eli Googlella, tällä Docsilla on monta tällaista toimintoa ja tallennusmuotoa. Google Sheets, sehän on se niin kuin Exceli, eli sillä voi käsitellä Excelillä tehtyjä tiedostoja, taulukoita, ja sillä voi tehdä sitten uusia Googlen Sheets-taulukoita, jotka on ihan niin kuin Excelit, tai sillä voi tehdä myöskin Exceleitä, mitä tahansa niin sanotun taulukkolaskentaohjelman taulukoita voi käsitellä ja tehdä. Slides, sehän on se niin kuin PowerPointti, sillä tehdään kalvosarjoja, muokataan kalvosarjoja, niin PowerPoint-kalvosarjoja kuin mitä tahansa muitakin tallennusmuotoisia kalvosarjoja, niin sanotusti dioja. Ja tämä Google Forms on se tällaisten niin kuin lomakkeiden teko-ohjelma. Katsotaan sitä nyt kohta. Ja sitten on tällainen piirto-ohjelma, kuvan käsittelyohjelma, karttojen teko-ohjelma, jolla voi tehdä valmiiden karttojen päälle omia karttojaan. Esimerkiksi paikkakunnan patsaat voi merkitä paikkakunnan kartalle Google Mapsiin ja niin edelleen. Ja Google Sites on se sivustojen teko-ohjelma, sitten tämä on tämä script, eli on tällainen niin kuin ikään kuin pieni ohjelmointi tai toimintojen tallennusohjelma. Jamboard on ikään kuin tällainen yhteinen liitutaulu tai valkotaulu. Mutta katsotaan nyt tätä Formsia. Eli Google Forms, se on tällainen uudenmuotoinen työvälineohjelma,
joita on kehitelty nyt sitten tässä sanotaan 10-15 vuotta sitten vasta, kun nämä muut Docsit, Sheetsit, Slidesit, ne on työvälineitä, joita on ollut jo 80-luvun lopulta lähtien. Ensin Microsoftilla ja sitten myöhemmin, kun Google syntyi 90-luvun puolivälin jälkeen, niin Google on tehnyt nämä omat ohjelmistonsa suoraan internettiä varten. No Google Forms on siis sellainen uudempi ohjelma, sillä voidaan tehdä kyselylomakkeita, mielipidetiedusteluja ja niin edelleen. Näistä esimerkkinä on vaikkapa tämä ilmoittaudu näihin TVT-koulutuksiin, mitä nyt tämäkin on menossa, niin tämä yksinkertainen lomake on tehty tuolla Google Formsilla. Ja kun sen lomakkeen tekee, niin se pointti on siinä se, että sinne laitetut, tai niin kuin tässä nämä ilmoittautumiset, ne menee taulukkoon, ja ne menee taulukkoon, tällaiseen vastaustaulukkoon. Esimerkiksi näihin kursseihin on ilmoittautunut nyt 55 henkilöä, ja aina kun tällaisen Google Forms-lomakkeen tekee, niin automaattisesti kun lomake on täytetty ja siihen täyttäjä klikkaa, että valmis, niin se tallentuu se vastaus, lomakkeen täytetty versio, tallentuu tällaiseen tiedostoon, jota voi katsella sitten niin kuin monessa muodossa. Yksi muoto on se, että tätä katsellaan tällaisena niin kuin yksittäisinä vastauksina, niin kuin tässä, joka tässä tapauksessa on vähän hankalampi niin kuin mieltää, mutta sitten on tällainen taulukko. Se tekee aina tällaisen taulukon, jonne ne vastaukset tallettuu. Mä tahalla tässä nyt sanotaan, tietosuojan takia tätä heiluttelen, niin jokaisesta lomakkeen täyttämisestä tulee aina yksi rivi tänne vastaustaulukkoon. Ja sitä vastaustaulukkoa ei näe muuta kuin sen lomakkeen tekijä, siis tämän kyselylomakkeen tekijä. Kyselyn tekijä ainoastaan näkee nämä vastaukset, ellei hän sitten tuolla jaa-toiminnolla jaa näitä vastauksia muillekin. Tännehän voi laittaa niin, että tämä jaetaan, tämä on niin kuin vapaasti katsottavissa, kaikkien katsottavissa. Esimerkiksi näin, jokainen linkin saanut näkee taulukossa olevat vastaukset, jolloin jos on tuosta valinnut, että jokainen linkin saanut, niin sitten kopioidaan tuosta linkki, kopioi linkki hiireen ja vaikka lähetetään sähköpostilla joillekin, joille se sitten halutaan näyttää, tai laitetaan jollekin nettisivulle se vastaustaulukko näkyviin. Eli aina kun kysymyslomake on täytetty, siitä tulee sekä vastaus tällaisen niin kuin ruutumuodossa, että myöskin taulukkona. Ja vastaukset on aina näkyvissä vain tekijälle, kysymyslomakkeen tekijälle, ellei hän niitä sitten jaa, niin kuin monesti tehdään muillekin. Eli tämä on periaatteessa yksinkertainen formaatti, jonka tyyppisiä työvälineohjelmia on ollut vasta, niin kuin sanottu, 10-15 vuotta, riippuu vähän kuinka se nyt sitten katsotaan, että näin. Olisiko teillä tähän perusasiaan jotain kysyttävää nyt? Lomake, vastaus, vastaustaulukko. Mulla oli Hannelella siis yksi kysymys, mutta se ehkä tulee myöhemmin. Mua kiinnostaa se, että miten tähän saa liitettyä sellaisen ominaisuuden, että kun joku ilmoittautuu jonnekin, niin hän saa automaattisesti jonkun palautusvastauksen, että kiitos ilmoittautumisesta ja niin edelleen. Joo. Palaatko siihen myöhemmin? Joo, se on tässä lomakkeen yksi ominaisuus kyllä suoraan se, että hänelle ei saa tästä automaattisesti lähtemään esimerkiksi sähköpostia, että sinä olet nyt ilmoittautunut ja näin. Sitä automatiikkaa tässä ei ole, mutta sellainen on kyllä, että kiitos ilmoittautumisesta, tervetuloa tai jotain muuta vastaavaa. Sen loppulauseen sinne saa. Mutta sen sijaan siihen on näihin
niin tähän Google Formsiin, niin kuin muihinkin näihin työvälineohjelmiin Googlella, niin saa tällaisia lisäosia, joiden lisäosien avulla sitten saa monenlaisia, muun muassa näitä sähköpostivastauksia tulemaan sitten sille ilmoittautujalle, jos halutaan sellainen. Joo, kiitos. Joo, katsotaan kohta, että miten niitä lisäosia kuhunkin näihin ohjelmaan sitten saadaan. Yksi sellainen juuri kysytty, pari päivää sitten kysytty ominaisuus on sellainen, että hei, saako tähän sellaista, että kun ilmoittautuu jonnekin ja sinne mahtuu niin sanotusti, sinne mahtuu vain 100 ensinnä ilmoittautunutta, että saako siihen sellaisen rajan, että se 101, niin hänelle tulisi vain tieto, että ei mahdu enää, ilmoittautuminen on suljettu. Niin joo, kyllä saa. Eli tällaisia lisäominaisuuksia, oikeastaan mitä nyt vain mieleen pälkähtää, niin niitä sitten löytyy. Ja niitä sanotaan aina kuhunkin näistä ohjelmista laajennuksiksi, laajennusten käyttöönottoa, katsotaan sitten hetken päästä. Ja okei, eli tämä lomakkeen tekeminen yleensä, niin kun lomaketta rupeaa tekemään, niin se tapahtuu niin, että tosiaan se lomake tehdään jonnekin Google-kansioon, niin kuin tässä tapauksessa olen tehnyt testikansion, ja sinne otetaan uusi Google Forms. Ja näin siihen tulee sitten vaan tällainen yksinkertaisesti ruutu, josta ruvetaan tekemään näitä kysymyksiä. Aluksi annetaan joku esimerkki nimi lomakkeelle, mikä nyt sitten onkin. Voidaan sen kuvausta kirjoittaa siihen. Tämä on sellainen ja muuta tällaista informaatiota tästä lomakkeesta yleensä. Mä haluan, että me katsotaan tätä tällaisena niin kuin täällä holistisesti tällainen näin, että ei mennä heti yksityiskohtiin. Niitä tässä kyllä riittää. Eli sitten ruvetaan vain latomaan siihen kysymyksiä. Onko ne sitten, minkä tyyppisiä kysymyksiä nyt halutaankin. Yleensä, jos on vaikkapa ilmoittautumislomake, joku esimerkki meidän ajan voittamiseksi on otetaan vaikkapa ilmoittautumislomake. Yleensä kysytään ihmiseltä sukunimi. Ja sitten annetaan sen halutun vastauksen tyyppi. Onko se lyhyt vastaus, eli esimerkiksi sukunimi, vai pidempi vastaus, joku muutaman lauseen tarina tai joku tällainen. Onko monivalinta, valintaruudut ja niin edelleen. Eli tässä on paljon tällaisia vastaustyyppivaihtoehtoja. Monivalinta tarkoittaa, että seuraavista vaihtoehdoista voi valita vain yhden. Valintaruudut tarkoittaa, että seuraavista vaihtoehdoista voi valita vaikka 2, 3 tai useamman. Eli näillä kullakin on tällainen oma tyyppinsä, vastaus- tai kysymystyyppinsä näistä, josta sitten ei mennä tästä yksityiskohtiin, mutta tästä kun näitä tekee, niin suositus on yleensäkin, jos sä teet tällaisen kysymyslomakkeen, joka on periaatteessa erittäin helppo, niin kannattaa niin kuin kokeilla ensin lyhyt prosessi alusta loppuun, tehdä vain parin kysymyksen satsi, sitten vähän lisäillä niitä, niin huomaa, että mikä siinä on se idea. Että tämä koko prosessi kysymyksestä vastaustaulukkoon ja sitten iteroi, tekee sen monta kertaa, niin huomaa, mikä siinä on se idea. Eli erityyppisiä kysymyksiä ja niiden vastauksia. Onko se pakollinen? Esimerkiksi tässä, joo, kyllä se on pakollinen. Merkitään tuosta pakolliseksi. Seuraava kysymys voi olla, että etunimi. Se on myöskin lyhyt vastaus ja pakollinen. Seuraava kysymys, vaikkapa kengän numero. Ja sitten taas lyhyt vastaus. Tai sitten voi panna vaikkapa monivalinta. Joo, se on vaikkapa, tyhmä kysymys, mutta se voi olla vaikkapa 35 tai alle. Hassu. No joo, 36-39 tai kengän numero 40-50. Siinä ne on. Ja monivalinta tarkoittaa, että nyt vain yhden näistä voi valita. Jos siinä olisi
valintaruudut, niin hän voisi ruksata niistä useammankin vaihtoehdon. Okei, ja niin edelleen. Tehdä tässä niin kuin, näitä voi tehdä niin paljon kuin sitten tarvii tai haluaa. Ja nyt se kysymys, mitä Hannele esitti tuossa ennemmin, että mitä sitten, kun on se lomake täytetty. Ensimmäinen näen, että esikatsellaan, miltä tämä nyt näyttää. Tuota riviä ei muille sitten näy. Okei, siinä on lomakke, joku esimerkkinimi lomakkeelle on jo. Tämä on sitä ja sitä varten. Sitten ruvetaan täyttämään näin. Ja mikäs mulla nyt on, se on tuolle välille osuu ja niin poispäin. Ja sitten vain otetaan tästä niin kuin lähetä, sitten jos se olisi niin kuin täytetty. Eli tämä on hyvin yksinkertainen lomakkeen tekoidea. No, ei siitä sen enempää. Mä palaan muokkaamaan tätä lomaketta ja katsotaan, mitä ominaisuuksia tähän muita voi laittaa. No ensinnäkin, kun tämä aiotaan sitten jollekin lähettää, tämä kysymyslomake, eli mennään vähän niin kuin loppua kohti, niin on se, että okei, millä tavalla sä aiot sitten tämän kysymyslomakkeen lähettää tai välittää niille, joiden pitäisi se täyttää. No vaihtoehtona voi olla vaikkapa, että joo, sä lähetät sähköpostilla sen niille, että täyttäkää tämä. Tai sä laitat sen nettisivulle, että voivat siellä täyttää sitä, tai voit laittaa vaikka Facebookiin, sinne täytettävä lomake ja niin edelleen. Eli tämä, että millä tavalla sen sitten saat lähetettyä niille muille. Tapoja on monia. No sitten, nyt tässä on nämä vastaustaulukot, katsottiin äsken, ja sitten täällä on tällainen asetukset kohta. Ja täällä on tämä kysymystehtävä tarkoittaa niin kuin sitä, että jos jollain tavalla ikään kuin haluaa pisteyttää niitä vastauksia, niin tässä on sitten näitä tällaisia lisäominaisuuksia sellaisille tapauksille. Ne todellakaan ei aina ole sellainen, että annettaisiin pisteitä erilaisista vastauksista, mutta että sellainen on mahdollista. Ja tuossa tulee lisäkysymyksiä sille. No sitten tämä, että kun on vastaaja täyttää sitä lomaketta, niin halutaanko, että hänen sähköpostiosoitteensa otetaan talteen? Se voidaan tästä kerätä, että vastaajien sähköpostiosoitteet otetaan talteen, että mistä osoitteesta hän on sen vastannut. Jolloin sitten niin kuin sitä pitää siinä kysyä ja sitten pitää olla se oikeus ikään kuin, että se on kysyttävä siinä aluksi, että suostutko täyttämään tämä, koska tästä nyt sitten näkyy, että kuka minkäkin vastauksen on lähettänyt. Muutenhan sitä ei mitenkään välttämättä erota. Eli anonyymivastauksiakin voidaan tällä lailla hyvinkin kerätä. Ja todellakaan niin kuin ei kysyjä tiedä, että kuka on mihinkäkin vastannut. Sitten tämä lähetä vastaajille kopiot heidän vastauksistaan. Joo, se on mahdollista, mutta silloin pitää kerätä sähköpostiosoitteet. Pitää tietää, mikä on sen vastaajan sähköpostiosoite. Salli vastausten muokkaaminen tarkoittaa sitä, että voi korjata, vaikka kun on täyttänyt lomakkeen ja lähettänyt, kuittanut sen täyttäneeksi, niin minulta unohtui se ja se, niin että salliiko sen vaiko eikö salli, että voi korjata. Totta kai se on yleensä hyvä, että jos unohti jonkun tai kirjoitti jonkun väärin, niin voi sen vielä mennä korjaamaan, ennen kuin se tallentuu se vastaus sinne vastaustaulukkoon. No sitten tämä vaatii sisäänkirjautumiselle, että rajoitetaanko se vastaaja jotenkin, että hänen pitää kuulua johonkin domeiniin, johonkin ryhmään vai ei. Ja tässä on oletuksena nyt päällä, että sen pitää kuulua tähän piiriin 1385, mä otan sen pois, niin ei tarvi rajoittaa sitä vasta. Kuka tahansa voi näihin kysymyksiin sitten vastata. Tai rajoita yhteen vastaukseen. Ei rajoiteta, koska jos ilmoittaudutaan jonnekin ja sitten vaikkapa hän haluaa myöskin vaimonsa sinne ilmoittaa esimerkiksi, niin se on mahdollista, kun otetaan tuo rajoitus pois päältä. Sitten tässä on tällaisia lomakkeen, jos on oikein pitkä lomake,
niin voidaan näyttää, että miten siinä edetään, missä about ollaanko nyt puolivälissä tätä lomakkeen täyttöoperaatiota vai missä kohtaa ollaanko vielä alussa. Niin kuin tiedätte hyvin, niin monta kertaa oikein pitkät lomakkeet on hankalia, kun ei tiedä, että kauanko sen täyttämiseen menee, että mitä lyhyempi, sitä parempi. Toista kysymykset satunnaisesti tai ei, no joskus se on niitä, jos on tällaisia niin kuin vaikkapa koulukysymyksiä, niin ne voidaan vähän hämätä sillä satunnaisjärjestyksellä, mutta yleensä sen ei ole tuolla merkitystä. Ja sitten mitä Hannele kysyi, että vahvistusviesti, niin tänne voidaan laittaa kiitos vastauksestasi tai jotain, mitä nyt sitten halutaan sinne laittaa. Tai voidaan laittaa joku nettiosoite sinne, jonne halutaan mennä, että haluttaisiin ohjata se vastaaja sen jälkeen. Niin se laitetaan tässä. Mutta tähän ei pysty laittamaan sitä, että minkälaisen vaikkapa sähköpostin se vastaaja saa kiitoksena tai jostain muusta syystä sitten täyttämisen jälkeen. Mutta niillä lisäpalikoilla, lisälaajennuksilla näitä voidaan sitten vielä niin kuin kehittää. Joo, eli sitten on tämä tulosten yhteenveto. Näytetäänkö tulosten yhteenveto vastaajille vai ei, jos on vaikka joku mielipidetiedustelu tai joku muu, että voidaan näyttää vastaajille, että joo, nyt on tähän on vastannut nyt 67 ihmistä ja heistä niin ja niin moni on vastannut noin ja näin moni on vastannut noin, niin tällaiset yhteenvedot voidaan näyttää vastaajille, joka joskus on ihan hyvä tieto, joskus taas ei ole sillä merkitystä tai hyötyä. Sitten tämä, että poista automaattinen tallennus käytöstä, niin se tarkoittaa sitä, että nyt kun se on näin, että ei poisteta automaattista tallennusta, niin se tarkoittaa sitä, että jos silloin vaikkapa se on vastannut puoleen kysymyksistä ja sen jälkeen hänelle tulee puhelu tai hänen pitää mennä vessaan tai jotain muuta, niin se on automaattisesti, tämä Google tallentaa ne vastaukset, että hän voi sitten jatkaa siitä, jos vaikkapa tulisi joku sähkökatkos tai joku muu ongelma siinä, niin automaattisesti aina nämä vastausten edistyminen niin tallentuu. Ja niin edelleen. Täällä on muitakin oletusasetuksia, ja tarkoittaa sitä, että aina kun sä teet tuolla Gmail-tunnuksella kysymyslomakkeita, niin sitten nämä oletusasetukset on sitten päällä, jos sä merkkaat ne tästä päälle laitettavaksi. Eli tällaisia asetuksia tänne voidaan laittaa. Ja sitten tähän vielä, kun on nyt tehty tällainen kovettu lomake tähän näin, niin sitten, että miten se nyt sitten saadaan tämän lomakkeen osoite, no se saadaan tästä lähetä nappulasta. Täällä on se, että täällä tuosta kohtaa, tuossa on tämän lomakkeen osoite, sen saa lyhennettyä tuosta noin, se on nyt maalattu, ja mä kopioin tämän lomakkeen osoitteen näin, nyt se on mulla tässä hiiressä, ja nyt vaikkapa mä voin tehdä vaikka niin, että mä lähetän teille kaikille chattina, että täytä tämä lomake ja kaksoispiste ja sitten pudotan siihen sen osoitteen. Nyt teille kaikille tuli chattiviesti, jossa pyydetään täyttämään se lomake. Koittakaa nyt ihan piruuttanne vastata tuohon, että mitä tapahtuu, kun sä klikkaat tuosta, meet sinne chattiin, Zoomin alalaidasta meet chattiin ja jos vain pääset sinne ja klikkaat sitä osoitetta, niin sulle tulee se lomake siihen esille ja täytä se ja laita siihen lopuksi, että lähetä. Nyt on hetken hiljaa, niin saatte täyttää sitä lomaketta. Tästä mä samalla näytän. Sinne on nyt 5 vastausta tullut. 6.
vastausta. Katson tuosta välillä taulukkomuodossakin. Noin. Niin mä näen, että jaha, ton nimisiä on täyttänyt sitä. Ja kun tuolta katsoo, niin näkee tällaiset niin kuin yhteenvedot, joilla on tässä tapauksessa nyt ole niin kuin paljonkaan merkitystä, mutta tässä näkyy vaikka kengän numero jakaumaa näkyy vähän. Mielenkiintoista tietoa. Ja niin edelleen. Eli 6 vastausta sinne on nyt tullut. Siis tässä kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä lomakeasia on näin. Tuo osoite, jonka mä laitoin teille chattina, niin se osoite tosiaan voidaan vaikka sähköpostilla lähettää tai upottaa nettisivulle. Katsotaan kohta sitä nettisivuasiaa, niin saatte jonkunlaisen käsityksen siitä, miten sitä osoitetta sitten voi esimerkiksi niin jakaa. Mitä? Saitteko selvää? Kysykää jotain. Onko yksinkertainen? Niin, se on yksinkertainen. Ei se ton kummosempi ole. Ja totta kai niin tällä saa tehtyä hyvinkin hyviä monipuolisia kysymyslomakkeita tai mielipidetiedusteluja tai jopa tällaisia testejä, joita me ollaan tehty, kun me ollaan pidetty noita PETS-koulutuksia keväisin, niin ollaan tehty tällaisia vähän niin kuin leikkimielisiä tenttejä näille pressoille, sihteereille, rahureille ja niin edelleen. Että onko ne yhtään katsonut sitä opiskelumateriaalia, joka PETSissä on vai eikö ole katsonut. Ne on muuten leikkimielisiä, mutta siellä on pari kysymystä aina seassa, jolla kyllä paljastuu sitten, että onko katsottu vai eikö ole katsottu. Ristelin Leilan kanssa näitä on tehty. Että tämä on kyllä ihan hyvä ominaisuus, vaikka se tässä nyt näin pikaisesti katsottuna tuntuu niin kuin simppelin, yksinkertaisen, jopa turhakkeelta, mutta ei. Kyllä sitä vain käytetään todella paljon. Ja mekin nyt esimerkiksi tässä kun meillä on piirin 1385 piirikonferenssi, niin siellä on tämä ilmoittautumislomake tehty tuolla Google Formsilla ja samalla lailla siellä sitten niin kuin vastaukset tulee taulukkoon ja muutenkin näkyville ja sen avulla voidaan sinne sitten ilmoittautua. Ja tässä tapauksessa, kun näette tämän piirikonferenssin nettisivun tässä, niin tässä se lomake on upotettu tuohon Google Sitesiin, eli tuossa on päivän ohjelma ja kun tuosta klikkaa, niin se sitten avautuu se lomake, joka siinä on, niin se on siitä sitten helppo täyttää. Eli tämä, että se on upotettu tähän, niin se on ikään kuin ihan sama niin kuin se olisi niin kuin linkkinä, niin kuin se on tässä upotettu tähän sanaan ilmoittautuminen, mutta se on tässä upotettu tällaiseen niin kuin toiselle nettisivulle. Tämä sivujen keskinäinen upottaminen, se on yksi tällainen mielenkiintoinen Google Sites, Google-sivustot ohjelman ominaisuus. Onko yksinkertaisuudessaan selvää? On varmaan. Siis tässä on nyt vaan niin kuin haluan näyttää tällaisia niin kuin mahdollisuuksia, joita tässä on. Ja sitten kun niitä itse kokeilee ja itsellä on joku tarkoitus ja tarve, niin silloin se avautuu paljon paremmin. Mutta tässä kohtaa näin, niin nyt huomataan, että kun me ollaan tehty tämä lomake tänne testikansioon, sinne Driveen, mutta ei ole annettu sille lomakkeelle mitään vielä, niin annetaan vaikkapa, että testilomake ja 29.4.22 näin.
se olkoon vaikkapa tuon lomakkeen. Nyt mä suljen tämän lomakkeen, mä suljen tämän vastaustaulukon ja katson täältä Drivesta käsin sitä näin, niin näette, siellä on se lomake, anteeksi mä en ole tuohon lomakkeen nimeen pannut kokonaan sitä nimeä, se jäi vielä, tiedostonimi jäi vielä laittamatta, mutta täällä kansiossa sitten näkyy kaikki se materiaali, mitä tähän tarvitaan, eli se kysymyslomake sekä siihen liittyvät vastaukset. Että ne niin kuin totta kai on oltava sitten hyvässä tallessa ne vastaukset, kun ne voi olla hyvinkin tärkeitä, niin kuin ilmoittautumiset ja ilmoittautuneiden taulukko, että tietää, ketä on sinne tullut, niin ne on siellä samassa paikassa oletuksena kuin jonne se lomake on tehty, niin sinne samaan Drive-kansioon tulee sitten ne vastauksetkin. Leikitään, että sen nimi on nimetön lomake. Saanko Jaakko vielä kysyä sitä, että mihin kohtaan fiksusti laitetaan se kysymys vastaajalle, että saako sinun sähköpostisi ottaa talteen myöhempää käyttöä varten? Siihen alkuun se kyllä kannattaa laittaa ja sitten pitää itse miettiä se, että jos ei saa tai jos saa, niin että miten sitten, että miten sitten niin kuin käsittelee niitä. Eli että se pitää sanoa sille ihmiselle, että hän tietää, että miksi tällaista kysytään ja mihin hän sitten tarvitsisi tätä. Aivan. Että se on se perustelu, se pitää olla siinä, niin kuin ihan tietosuojasäännöstössä sanotaan, että jos ennen kuin se ihminen voi vastata kyllä saa tai ei saa, niin hänen pitää tietää, minne se menee. Ja samalla se sitoutuu se kysyjä, että joo, tähän tarkoitukseen, mutta ei mihinkään muuhun. Joo, eli tehdäänkö se tavallaan tuolla monivalinta kysymyksellä, että siinä on niin, juu ja ei on vaihtoehtoisia. Niin jos sellaisen, tai sitten suoraan vaan kysyä, että sähköpostiosoite ei pakollinen, eli ei tee siitä pakollisen, jättää tyhjäksi vaan, niin se on sitten siinä. Yes. Että tähän voit kirjoittaa sähköpostiosoitteesi, jos haluat siitä jotain palautetta tai jos haluat vaikkapa yhteenvedon kaikkien näiden, haluat vaikka tietää tämän mielipidetiedustelun tuloksen niin kuin sähköpostiisi, niin että joku syy pitää olla siinä. Niin. Mutta sitten se aiheuttaa myöskin sen, että se kysyjä kan sitten hoitaa sen loppuun asti ja lähettää niille sitten, tai tekee mitä on luvannut. Aivan. Se on ihan talonpoikasella se hoituu. Eli tämä on Google Forms. Okei, tämä on tällainen, niin kuin, nyt aina kun näitä vertaillaan näitä ohjelmia keskenään, niin tämä Google Formsia pidetään niin kuin parhaana ja eniten käytettynä tällaisista lomakkeiden tekopalveluista. Ja siinä mielessä, että se on yksinkertainen, mutta silti monipuolinen. Ja sitten se, että se liittyy niin saumattomasti tähän Driven ja tähän Googlen työvälinepakkiin, tähän valikoimaan. Se liittyy saumattomasti. Niin sen takia se on se hyvä, että se on työkalupakin osa. Ja tuosta vielä piti sanoa se, että jos niitä laajennuksia tähän lomakkeeseen haluaa, niin ne löytyy, kun lomaketta on tekemässä, niin tuo 3 pistettä yleensäkin niin tarkoittaa, että lisää. Tämä 3 päällekkäistä pistettä, sen symboliarvo tässä tietotekniikassa on, että täältä lisää. Niin sieltä kun klikkaa, niin siellä on tämä laajennukset osa. Ja siellä laajennuksissa on sitten niin kuin valtavan paljon kaiken näköistä tavaraa, millä voi tuota lomaketta monimutkaistaa, monipuolistaa. Esimerkiksi siinä on tuossa, että form limiter, eli että shuts off the Google Graph, eli tuossa on se, että esimerkiksi jos on vain 100 ensimmäisenä ilmoittautunutta otetaan niin kuin lukuun ja 100 yhdessä, niin se ei saa enää täytettyä se. Niin tässä on sellainen laajennus. Ja tuolla seuraava sen,
että kuinka kauan se ihminen saa sitä lomaketta täyttää. Että esimerkiksi siinä on kello koko ajan käy, jolloin sitten sanotaan, että 15 minuuttia on aikaa täyttää tämä lomake, jos on jo tentti tai mikä onkin, niin sitten se menee kiinni ja niin edelleen. Täällä on tällaisia eri tarkoituksiin tarkoitettuja lisäosia. Ja se lisäosan asentaminen tarkoittaa vain, että klik, klik, hyväksytkö, että tämä asennetaan sinun formsiisi, sanot jees, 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 niin se asentaa sen sinne ja samalla kertoo, miten sä otat sen käyttöön. Se on periaatteessa niin kuin hyvinkin yksinkertainen. Ja tällä lailla yleensä, tai tällä lailla kaikkiin muihinkin ohjelmiin täällä Googlella saa näitä lisäosia, näitä laajennuksia. Näitä saa jokaiseen näistä muistakin kuin Formsista. Docsiin saa laajennuksia ja niin edelleen tuolla samalla tavalla, että valitsee siihen laajennuksia ja sitten etsii sieltä sopivan laajennuksen. Toinen tapa etsiä laajennuksia on ihan vain googlettaa, ja yleensä englanniksi pitää se haku kirjoittaa esimerkiksi, miten saan rajoitettua vastausten määrää Google Formsissa, ja se englanniksi, niin sitten tulee vastauksia seuraavilla tavoilla ja niin edelleen. Ja se on hyvä tietää. Eli laajennukset on yksi tämän Googlen työkalupakin tärkeä osa sitten käytännössä. Ja täällä on myöskin tämä yhdistä lisää sovelluksia täällä, niin tähän luetteloon saa sitten lisättyä tuosta noin yhdistä lisää sovelluksia. Tämä menee sinne samaan Workspace Marketplace. Nämähän on ihan ilmaisia kaikki, mutta silti sanoo sitä nimellä Marketplace. Niin täältä voi valita sitten erilaisia ohjelmia, joita on siellä legio. Ja sitten kun sieltä on valinnut jonkun, niin sitten se ohjelma sitten tulee sulle kaikkiin näihin, joka paikasta, mistä tahansa katsot tätä Driven ja näitä lisäosia, niin tähän tulee lisää jatketta sitten tähän luetteloon. Että se on niin kuin hyvinkin yksinkertainen. Eli nämä työkalujen, se, että täällä on YKKNE, Vikusekari, 10 työkalua tässä näin niin kuin tyrkyllä, niin tuosta tähän listahan saa sitten jatketta niin paljon kuin vain viittii. Yleensä niin kuin nämäkin riittää aika lailla pitkälle, mitä tässä on. No joo, nyt sitten saman tien tästä katsotaan tätä toista ohjelmaa noin niin kuin ideana, että mikä on tämmöinen nettisivujen tekeminen. No nettisivujen tekeminenhän on monille ihmisille, mä tiedän sen hyvin, niin se on sellainen mysteeri, että miten nettisivuja oikein tehdään, ja monet pitää sitä sitten nyt aivan niin kuin jotakin pittinikkareiden hommana ja niin edelleen. No joo, okei, se ehkä 90-luvulla olikin, kun puhuttiin niin sanotusta HTML-koodista ja niin edelleen, että piti osata sellaista koodauskieltä, että sai nettisivuja tehtyjä. Niin, se oli 90-luvun 92, 97, 98, silloin oli tämä HTML niin kuin aikakausi, mutta sen jälkeen on tullut sitten näitä ohjelmia, joilla nettisivujen tekeminen on helppoa. Niin kuin tässä Google-valikoimassa on tämä Google Sites, Google-sivustot. Mä käynnistän sen nyt täältä samaisesta testikansiosta, käynnistän tuon Google Sites-työkalun. Ja eli jos mä tässä nyt jonkun nettisivun tai sivuston teen, niin se tallentuu siihen testikansioon se sivusto, joka on sieltä siirrettävissä sitten muuallekin, jos halutaan. No okei, Googlen sivuston tekotyökalun alku on tässä. Nyt on se työkalu avattu, ja tässä ideana on se, että tällä saa tehtyä tällaisia niin kuin nopeasti selkeitä Googlen eri ominaisuuksia hyödyntäviä nettisivuja ja sivustoja. Eli tällä saa tehtyä yhden nettisivun tai kokonaisia sivustoja. Ja tämä on nykyään todella paljon käytetty, niin kuin mä äsken näytin teille esimerkiksi tätä piirikonferenssin sivua. Tämä piirikonferenssin sivu on yksi osa tätä piirin 1385 intranetti-sivustoa, että siellä on paljon muitakin sivuja. Piirikonferenssi, joka nyt on pari viikon päästä täällä, niin se on tossa, mutta sitten on paljon muutakin.
kuvernöörin kirjeet on siellä näkyvissä ja niin edelleen. Siellä on kaikennäköistä. Ja nyt mä vain lisäsin tänne yhden sivun piirikonferenssia varten. Ja sen osoite on tämä. Itse asiassa tämän sivun osoite on, sen lyhempi osoite on, katson tuosta, mä kirjoitan, katsokaa, nyt kun, niin kun on aiemmin ollut puhetta tästä domain-nimistä, niin kuin tällä piirillä 1385 on tällainen kuin rotaryd1385.org niminen domeini. Ja sen kun kirjoittaa, niin se johtaa tänne piirin 1385 intranet-valikoimaan. No, jos siihen perään laittaa vaikkapa piirikonferenssi, niin se johtaa tänne ja niin edelleen. Eli kun on käytössä tämä niin kuin hankittu, ostettu 12 € vuodessa maksava domain-nimi, rotaryd1385.org, niin ja kun siihen on hankittu se Googlen Workspace-paketti, se yhdistyksille tarkoitettu ilmainen paketti, niin silloin voi ottaa tällaisen niin kuin domain-nimen käyttöön, jonka alasivuille voi antaa sitten omia nimiään, niin kuin tässä tapauksessa on tehty. Eli nyt tämä on se, mitä tällä voi tehdä, mutta nyt kun me katsotaan tätä täältä käsin näin, niin kun sivua aloitetaan tekemään, niin sillä on tällainen hieroglyfinen hirveän pitkä osoite, josta ei kannata niin kuin turhaa huolestua, mutta vaan se menee, tämä sivusto menee tähän samaiseen kansioon, mikä meillä muutenkin on tässä nyt auki. Eli sivun tekeminen tarkoittaa sitä, että ruvetaan tekemään sinne tällaisella tekstinkäsittelyohjelmalla, tällaisella sivuston teko-ohjelmalla, ruvetaan tekemään sivustoa. Aloitetaan, että etusivu, annetaan sille joku, ei tietenkään etusivu, mutta joku tämmöinen, että mistä aiheesta on kysymys. Pannahan vaikka näin, että se on harjoitussivu. Yksinkertaisesti näin. Ja täällä se, miten tätä sivua ruvetaan tänne kasaamaan, niin täällä oikeassa laidassa on näitä työkaluja, esimerkiksi tekstikenttä, kuvia, upotuksia, Driveista saa muita ja monenlaisia asioita sinne sivulle saa lisättyä. Ja tästä, kun tätä opettelee, niin hyvä on YouTubesta katsoa, ihan suomenkielisiäkin ohjeita löytyy, miten teen Google Sites-sivuston, niin siellä on ohjeita tästä. Mutta tämä periaate on se, että tulee sivusto, jolla on yksi nimi siellä Driveissa, ja se voi koostua 1 tai vaikkapa 100 sivusta, jotka voidaan sitten sommitella siihen monin tavoin. Tämä sommittelu, mikä tässä nyt näkyy, joka on hyvin yleinen sommittelutyyli, on se, että meillä on niin kuin vasemmassa laidassa nämä tällaiset valintakohdat, valikot, jotka valikot voi olla niin, että ne hyppää eri sivulle tai pysyy sillä samalla sivulla. Koko tämä paketti, tässä voi olla vaikkapa 15 sivua tässä sivustossa, niin se näkyy siellä Driveissa siis yhtenä sivustona, niin kuin tuossa, nimetön sivusto tällä hetkellä. Se on se, mitä me tässä nyt työstetään. Eli se, mikä tässä on, mä haluan, että tätä ajatellaan tällaisena jälleen kerran kokonaisuutena, eli on sivusto, jolla on yksi nimi, niin kuin tekstinkäsittelytiedosto, jolla voi olla tekstinkäsittelytiedostossa voi olla vaikkapa 48 sivua siinä yhdessä dokumentissa, niin se näkyy tietenkin siellä vain yhtenä tiedostona. Sama se tässä on yksi sivusto, joka näkyy yhtenä tiedostona, kun sitä katsoo sieltä tiedostokatselupaikasta, eli Driveista käsin. Ja sivut voi sisältää niitä elementtejä, joita
tässä oikeassa laidassa on. Eli kuvia taustana, kuvia aiheena, tekstejä, upotettuja sivuja ja niin edelleen. Eli mä otan vaikka esimerkin tuosta upotuksesta, kun se on, mä tiedän, että se on monasti sellainen vähän niin kuin outo käsite, mutta mä otan vaikkapa näin, että mä otan tuosta osoitteen, rotary132.org kautta piirikonferenssi, sellainen osoite. Ja nyt mä upotan sen sivun tänne. Eli mä laitoin tuohon, että sivuston sisällön upottaminen URL, eli nettiosoitteen mukaan. Noin. Ja mä lisään. Mä pudotin sen osoitteen siihen, niin se upottaa sen sivun toiseen sivuun. Ja kun sitä sivua katselee, niin se sivu, joka näkyy vähän tässä hassusti nyt ensin, niin se on upotettuna toiseen sivuun. Ja näin me voidaan koostaa joku sivusto muualla tehdyistä sivustoista ja upottaa niitä sinne omalle koosteelle. Niin kuin tässä tapauksessa. Tuosta kun klikkaa, niin se avaa tietysti sitten tämän kyseisen siihen upotetun sivun. Tämä voi olla, että tämä on vähän huono esimerkki, nyt oli tässä, mutta joka tapauksessa tämä upottaminen tarkoittaa, että joku elementti, joka voi olla sivusto, se voi olla dokumentti, se voi olla kysymyslomake tai muu vastaava, voidaan upottaa toiseen. Esimerkiksi tästä, kun meillä on tässä tämä lomake, ja tämän lomakkeen, mikä me äsken tässä tehtiin, sen osoite saadaan tuolta lyhennettynä, kopioidaan se siitä ja halutaan se lomake upottaa vaikka tänne harjoitussivulle. Niin se upottaminen tapahtuu niin, että ensin haettiin se osoite tähän hiireen ja upotus ja pudotetaan se siihen Ctrl-V tai Command-V toiminnolla ja sen jälkeen se sivu on, taikka se elementti on siihen upotettu, se elementtiä voidaan siirrellä paikasta toiseen, suurentaa, pienentää ja niin edelleen, niin sitten kun sitä katsoo, sitä sivua, niin se upotettu elementti näkyy siinä, ja kun sitä klikkaa, niin se avautuu siitä sitten vaikkapa tässä tapauksessa. Se meni jo tuohon. No, eli se avautuu siihen ikkunaan. Eli tässä tämän sivuston tekeminen on huomattavasti paljon yksinkertaisempaa kuin monessa muussa sivuston tekotyökalussa. Sen takia, siinä on se syy, minkä takia minäkin, en todellakaan ole ainut, mutta minäkin olen tehnyt näitä sivustoja tähän Rotary-tarkoituksiin tällä työkalulla. Siksi, että jos mä tällaisen määrän sivustoja joutuisin tekemään jollain hitaalla työkalulla, niin ei siitä tulisi yhtään mitään. Kun koko ajan saa ja joutuu ja saa tehdä näitä sivustoja koko ajan eri tarkoituksiin, eri tahoille, niin pitää olla tehokas työkalu, eikä sitä samaa sivustoa voi montaa päivää nysvätä. Se pitää niin kuin tapahtua. Ja sen takia käytän tehokasta työkalua yksinkertaisesti. Ja nehän on, niin kuin tässä näette, samannäköisiä sivustoja. Okei, sitä sanotaan käyttäjäystävällisyydeksi. Se, että kun joku tottuu käyttämään tuollaisia, niin se löytää ne asiat helpommin, kun ne on samoissa paikoissa. Tietenkin tämä on oma tieteen lajinsa yliopistossa ja teknisessä korkeakoulussa, tämä käytettävyys, käyttäjäystävällisyys ja niin edelleen. Voihan tästä tehdä monen muunkin näköisiä sivustoja, ettei ne olisi aina täällä vasemmassa laidassa. Kyllä voi, mutta siitä vaan. Mutta mä olen tehnyt nyt tällä tavalla, että sen takia, että sitten näitä pystyy muutkin muokkaamaan, ja eihän mä näitä yksin kaikkea ole tehnyt tässä meidänkin piirissä 1385, on muitakin kavereita, jotka näitä tekee ja osaa tehdä. Näytätkö, Jaakko, vielä siinä sivun työkaluissa sen alaosassa, kun on näitä sisältöpalikoita, missä on näitäkö noin, missä oli niin kuin, onko se nyt kuvan asettelu vähän ylempänä tai siinä keskivaiheella? Joo, joo. Niin miten noita käytetään, missä on yksi
yksi kolmio tai kuvanmerkki ja sitten on tuommoisia, se on monta, vaikka neljä kuvaa rinnakkain tai mitä symboleita noi nyt onkaan. Noi. Joo, no, mä otan tuosta vaikka jonkun tuon upotetun sivun pois, niin se on helpompi. Tämä tarkoittaa, että jos sä esimerkiksi haluat tehdä henkilöiden esittelyä, niin kato, täältä voi valita tällaisia niin kuin kuvan asettelujuttuja, että esimerkiksi haluaa, että on neljä henkilöä siinä vierekkäin ja heidän nimet tai jotain muuta tietoja sitten tässä alla, jolloin tähän voidaan sitten plussasta lisätä henkilön kuva esimerkiksi. Näitähän aika paljon näkee, mutta se voi olla joku muukin tietenkin kuin henkilö, mutta yleensä tässä vain on kuva. Eli siihen valitaan kuva jostain. Tai kartta voidaan laittaa tai erilaisia objekteja. Monesti näitä eniten käytetään kuvien. Tämä on niin kuin asettelutyyli. Ja tämä on hyvinkin tällainen yksinkertainen. Sitten, eli se on tällainen kokonainen objekti tämä. Nämä objektit, niin kuin täältä näkyy, että jos mä täältä poistan osion, eli objektin, niin silloin poistuu nämä kaikki. Tai jos mä voin myöskin käsitellä yksittäistä objektia kerrallaan täällä. Eli täällä nämä sivuston osat niin koostuu tällaisista objekteista, ei mistään koodiriveistä, vaan tällaisista niin kuin täytettävistä objekteista. Ja jolloin täältä esimerkiksi mä voin poistaa kokonaisen objektin tai poistaa tämän osion tästä, jos haluaa. Niitä voi sitten myöskin siirtää tai suurentaa, laajentaa halutun kokoisiksi, että sen lomakkeen voi täyttää vaikkapa suoraan sitten siinä kokonaisuudessaan. Tai jos sen haluaa, että se on vain tällainen vihje, että ole hyvä, täytä se tästä, niin tuosta, niin tuohon päälle yleensä joku teksti laitetaan, että tässä on se ilmoittautumislomake tai joku vastaava, niin kuin tässä on tehty, että tässä on ilmoittautuminen ja sitten siinä alla on tämä ilmoittautumislomake. Näitä on täällä paljon. Ja sitten siellä on tällaisia, ne kaikki sivut, mitä on tehnyt tähän sivustoon, niin on täällä oikeassa laidassa. Tähän voi tehdä aina uuden sivun, uuden valikko-osan, osion ja niin edelleen. Ja kaikki sivut löytyy sitten tuosta, jos mä teen vaikkapa uuden sivun ja annan sinne toka-sivu sille nimeksi, niin sitten ne sivut näkyy täällä. Etusivu on tuossa ja toka-sivu on tuossa. Ja sitten niille, kun sitä katselee tällä symbolilla tästä, niin sitten näkyy näin, että tässä oletuksena, että se laittaa nuo valinnat tuonne ylälaitaan, mutta tästä niin kuin tällaisena ilman mitään työkaluja, ne voidaan sitten vaihtaa täältä asetuksista, että se valikko onkin tuolla sivussa, eli tuolla vasemmassa laidassa. Kun sitä katsoo, niin se valikko voi olla tuolla myöskin sitten nuo. Eli tästä se, miten tätä kannattaa sitten opetella. Tässähän me ei sitä niin kuin sillä lailla opetella, vaan tässä tutustutaan tähän asiaan. Niin on näin, että on videoita, joiden perusteella sen voi aloittaa ja sitten ihan vain kokeilla tehdä. Ja silloin kannattaa olla itsellä joku tavoite, joku esimerkki, mitä sivustoa minä tässä nyt olen tekemässä, niin silloin siitä tulee paljon konkreettisempaa. Niin täältä löytyy ne työkalut sitten aina siihen. Ja näille sivustoille voi antaa erilaisia teemoja, ja teemoja voi sitten myöskin itse tehdä. Ja tässäkin tuo vähän näyttää hassulta, joten sitä voi tehdä näin. Kaikkia elementtejä, objekteja voi sitten tässä kokeilla. Ja täällä on paljon tällaisia erilaisia valmiita teemoja, joita sitten voi itse editoida ja itse sinne, niin kuin tuossa, voi tehdä itse oman teemansa sinne. Se teema toistuu sitten sivuston kaikilla sivuilla, että se on niin kuin yhtenäisen näköinen sivusto, ettei kaikki sivut ole niin kuin erilaisia, ihan jo sen käyttäjäystävällisyydenkin ja käytön helppoudenkin takia näitä teemoja on hyvä käyttää niin kuin koko sivustolla. Eli näin nopeasti menee aika, mutta niin kuin näette, niin kuin idea tässä on se, mikä tässä on nyt se pääpointti on se, että Drive
on oikeastaan tämän koko Googlen ja Gmailin ja Google Workspacein. Google Workspace on siis laajempi kuin yksittäinen Gmail, niin Googlen Workspace ja Gmailin idea on tämä tunnus, Gmail-tunnus tai Workspace-tunnus. Ja sitten niistä se Drive on sellainen laajin kokonaisuus, että Drive on paikka, jonne tallentuu asiat. Kaikki muut paitsi sähköpostit. Sähköpostit on siellä Gmailissa, mutta oikeastaan kaikki muut Googlen, Gmailin ja Workspacein asiat, elementit, kaikki muut on siellä Driveissa. Ja niitä voi sinne itse tehdä niillä työkaluilla tai hiirellä kopioida vaikka omasta tietokoneesta tuonne Driveen ja sitten käsitellä siellä Driveissa. Ja vielä sanon ties monennen kerran, että sinun tietokoneessasi periaatteessa ei tarvitse olla Wordia, eikä Exceliä, eikä PowerPointteja ja niin edelleen, koska sä voit tehdä ja käsitellä niitä täällä Driveissa. Se, mitä kaikista eniten tarvitsee tietysti, niin on se internetyhteys, että se kanssa sitten toimii. Mutta kaikista näistä ohjelmista, Docs, Sheets, Slides, Forms ja niin edelleen, kaikista näistä myöskin on olemassa offline-versio. Eli siinä voi sanoa, että joo, haluan käyttää Docsia offline, vaikka junassa tai lentokoneessa haluaa Docsilla kirjoittaa dokumenttia tai käsitellä sitä. Joo, onnistuu hyvin, no problem. Samoin kaikista muistakin työkaluista. Sitten kun nettiyhteys taas muodostuu, niin silloin vasta tietysti ne objektit sitten, ne tiedostot kopioituu sinne Driveen, johon sä oot ne alun perin tarkoittanutkin. Eli on offline-versiot kaikista näistä automaattisesti sulla käytettävissä. Ja jees. Mitäs muuta siinä nyt olikaan tuossa? Verkkosivusto. Lyhyesti on tutustuttu noihin. Kysymyksiä ja vastauksia. Olkaa hyvä. Tunti on lyhyt näinkin laajoille asioille, mutta tässä on niin kuin tällaiset yleiset perusasiat ja te fiksuna ihmisinä hyvin ymmärrätte, että ei kannata huvota yhteen ainoaan, kun on monta asiaa. Se on alla. Nyt tekisi Jyrki Ilmajoki. Ole hyvä. Olen vähän tutustunut noihin meidän taustoihin ja sitä puhutaan digiloikasta. Mä en tiedä, riittääkö meillä edes harppausta, vaan mä en löydä oikeaa sanaa, koska näyttää olevan aika lailla. Mulla on ihan yksinkertainen kysymys nyt, kun pitää alkaa rakentaa melkein niin kuin alusta. Kun näitä Gmail-osoitteita, tai Gmailia siis voi tilata periaatteessa vaikka kuinka paljon niin kuin tiedämme, minulla toki on oma henkilökohtainenkin, mutta jos nyt tehdään näitä sihteereille oma, pressalle ja niin edelleen oma, onko meillä joku standardi tai malli, millä tavalla tämä osoite tehdään, että ne olisi vähän samanlaisia kaikilla, vai säveltääkö jokainen jonkun tämän Gmail-osoitteensa? Joo, ei kai siinä, jos tarkoitetaan nyt, että on niin kuin tällaisia toimihenkilökohtaisia osoitteita. Juuri niitä. Niin kyllä ne on säveltänyt niitä itse kukin, minkälaisia haluaa. Että ei siinä muuten, mutta jos on niin kuin gmail.com loppuisia, niin kuin ne monasti on, niin kuin vaikkapa on kurikan.rotaryklubi@gmail.com tai meillä kauhajoen.rotaryklubi@gmail.com. Okei. Siihen sitten, jos haluaa, että sihteeri kyseisessä klubissa, niin onko se sitten, että sihteeri.kauhajoen.rotaryklubi@gmail.com vai kuinka kukin sitten sen järkeilee. En mä oikein haluaisi mennä pomppimaan toisen varpaille ja sanomaan, että kuinka se pitää tehdä, mutta tekee niin, kuinka sen saa selkeäksi ja nimenomaan niin, että sen muukin tajuaa kuin itse ja että se olisi enemmänkin voimassa kuin vain sen 1 vuoden, että se olisi jatkuvuutta saataisiin sillä. Että joku järkevä tapa, mutta mun mielestä järkevin tapa sitten, jos siihen mennään, olisi se, että hankkisi sen ilmaisen koko paketin, siis Workspace-paketin klubillensa
Osunkelta ei se maksa mitään. Ja sinne voi tehdä sitten vaikkapa näin, että ostaa siihen sen 12 € vuodessa maksavan nimen, vaikkapa kurikanrotaryklubi.org, jos ei parempaa keksi, tai Kauhajoen rotaryklubi.org. Tämä .fi on vähän hankalampi, kun sen käsittely on hankalampi. Niin monella tapaa tämä Suomessa, niin sen takia tuo .org tai .com tai .net on hyvin yleisiä. Eli hankkii sen ilmaisen paketin sinne ostamalleen nimelle, kurikanrotaryklubi.org. Sinne hankkii sen Google Voice Workspace, niin silti voi tehdä vaikka sihteeri@kurikanrotaryklubi.org, presidentti@kurikanrotaryklubi.org, koska eihän sellaista kuitenkaan ole vapaana, että sihteeri@gmail.com, kyllähän se on otettu jo käyttöön, tai presidentti@gmail.com. Eli jos on oma loppuosa, domain-nimi, niin sinne saa sitten keksiä niitä nimiä, mitä haluaa. No näissä sitten, kun on tällaisia piiriä, niin kuin rotaryd138.org, se on hyvin yleinen nimi pitkin maailmaa, ei ainoastaan Suomessa, vaan muuallakin. Rotary.fi, okei, se on se Suomen Rotary-palvelu ry, ja sitten on Rotary.org, se on tuo Rotary International ja niin edelleen, mutta sitten nämä muut nimet vois niin kuin vapaasti keksiä. Eniten käytetty näissä piireissä on rotaryd138.org, eli rotaryd ja sitten se piirin numero. Jossain päin olen nähnyt kyllä, että Rotary 1385 ilman sitä D-täkin, mutta eniten on niitä D-tä. Kun sitä googlettaa ja etsii, niin löytää niitä, mikä on trendi missäkin. Mutta tosiaan ei sinne mitään pakkoa, internet on semmoinen vapaa. Jos nimi on vapaana, niin sen voi siitä seipata itsellensä ilmoitteeksi. Ei, kiitos. Mä tiedän, että meillä on joku Gmail-osoite kyllä olemassa, mutta ei meillä varmaan yhtään mitään muuta olekaan. Joo, kyllä silläkin pärjää jo aika hyvin, jos klubilla on oma Gmail-osoite ja sillä sitten taiteilee, niin kyllä silläkin pärjää, mutta pidemmän päälle, niin kun minä ainakin oletan, että tämä tietotekniikan käyttö ei jää tähän koronaloikkaan, vaan sen oletan, että sen käytön kehittyminen rotaripiireissäkin niin kun tästä vielä paranoo. Niin, ja odotan ja toivon näin. Eli meidän tyyppisessä organisaatiossa, niin kuin Rotary ja kansainvälinen Rotary, Suomen Rotary ja niille, niin kyllä on todella paljon käyttöä tällaisille digitaalisille työkaluille, jotta jos se saataisiin niin kuin vieläpä eräällä lailla yhtenäistettyä, niin paljon asiat helpottuisi. Yksi kysymys mulla on vielä, Jaakko, semmoinen, että onko mä nyt oikein ymmärtänyt, että tämä workspace on tavallaan sidoksissa aina johonkin tiettyyn Gmail-osoitteeseen. Niin, että mä en oikein hahmota sitä, että jos klubi esimerkiksi ottaa käyttöön tämmöisen oman workspacein, niin tarviiko silloin todella, siis klubilla täytyy olla yksi sähköpostiosoite, jota sitten käytetään hamaan maailman tappiin asti? Niin, että kysymys oli, että onko Workspace sidoksissa yhteen Gmail? Tiettyyn Gmail. No ei, nythän tämä sana Workspace, niin se sana on otettu käyttöön tässä Google Workspace mielessä tässä, sanotaanko ihan vasta pari vuotta sitten. Ja pari vuotta sitten vasta Workspace. Ja sitä samaa ennen kutsuttiin nimellä G Suite, siis Google Suite. Eli Suite tässä tarkoittaa työkalupakettia. Sen entinen nimi oli G Suite. Ja se G Suite, sitä edellinen nimi oli vaan ihan Gmail. Ja Gmailhan on sähköpostiosoite, sähköpostitunnus, johon sisältyy nämä äsken katsotut nämä palvelut. No nyt sitten Google on itse ruvennut kutsumaan tätä jossain vaiheessa G Suiteksi noin 7 vuotta sitten,
G-suiteksi, ja sitten on halunnut sillä lailla ikään kuin, että ihmiset ymmärtää, että se on paljon muutakin kuin vain Gmail, sähköposti. Ne on G-suiteksi sen nimennyt. No nyt kun on vielä enemmän haluttu tätä laajentaa tätä käsitettä, niin sitä samaa asiaa kutsutaan nyt Google Workspace. Sen yksinkertaisin muoto, Google Workspacein, eli Googlen työtilan yksinkertaisen muoto on yksi Gmail-osoite, joka sisältää jo paljon. Siis nämä driveit sun muut työkalut. Se yksi Gmail-osoite jo sisältää sen. Mutta se laajennettu versio yksittäisestä Gmail-tunnuksesta on sitten tämä esimerkiksi Rotary-klubeilla, monilla ja meidänkin piirillä ja meidänkin omalla klubilla ja Suomen Rotary-palvelulla on tämä domain, eli niin kuin vaikka rotaryfinland.org. Ja siellä oleva Google Workspace, koska sinne voidaan tehdä enemmänkin kuin vain yksi tunnus. Silloin kun on ostanut sen nimen, siis vaikka rotaryfinland.org, ja siihen nimeen on hakenut sen Google Workspace-oikeudet, niin silloin sinne on mahdollisuus itse tehdä rajaton määrä tunnuksia. Vaikka mitä, etunimi.sukunimi@rotaryfinland.org. Sinne voidaan tehdä vaikka 5 miljoonaa sähköpostitunnusta, joiden loppuosa on se sama domain, joka sinne on ostettu. Plus siellä on jokaisella tunnuksella ja sillä domainilla rotaryfinland.org, näin esimerkkinä vaan, niin on rajaton tallennustila. Sen takia, jos oikeasti haluaa digiloikkaa ottaa enemmän kuin yhden pienen kananaskeleen, niin ilman muuta kannattaa hankkia ennen pitkää se omalle, onko se nyt sitten klubi vai mikä onkin, palveluyhdistys tai piiri tai joku, niin hankkia se domain-nimi, esimerkiksi piirille rotary.dy numero.org tai klubille rotarysejase.org. Koska sen saa ilman. Ja sijoittaa sen, siis nimi maksaa 12 € vuodessa, mutta sinne voi sijoittaa sitten sen yhdistykselle annetun ilmaisen paketin. En mä käsitä, miksei joku sitä hankkisi, koska ilman saa maailman eniten käytetyn työkalupaketin. No hullultahan se kuulostaa, että millä joku voi antaa ilmatteeksi. Siltä se on yksi maailman suurimpia ICT-alan firmoja, se Google. Niin millä se on mahdollista? Mutta kyllä se vain on mahdollista. Okei. Niin, että minä tietotekniikan ammattilaisena en voi niin kuin käsittää, että miksei sitä otettaisi käyttöön. Näin lyhyesti sanottuna. Eli Gmail on yksittäinen versio tästä kokonaisesta Domain Workspace-paketista. Näin. Ja nyt mä teen niin, että mä lopetan tämän